mennään tämä nää pallo, pusketaan uudestaan sinne boksiin. Vielä pysyy pallo viileillä. Kauempaa lähtee nyt kokeilu ja se on upea maali. Upea maali, mikä sieltä lauhtaa ja 30 metristä sisään. Joten KPV siirtyy Kail Kuringan maalilla 1-0 johtoon. 22 minuuttia täyttyä. Olipa upea. Olipa kerta kaikki sen upea laukaus Kail Kuringalla, joka kiittää nyt sitten myöskin avauskokoonpanon paikkaansa upealla tavalla. Tässä nähdään uudestaan tämä tilanne. Kuringa on siellä keskustassa ja pääsee sieltä. No ei se nyt ihan 30 metristä ollut, mutta reilusta 20 metristä pääsee